Mulla on sitä Milkaa. Ei se auta mitä käyttää. Kyllä se auttaa. Ja nosto. Se ei vaata voltille. Ja se menee rauhallisesti. Mitä tapahtuu? Halleluja. Halleluja. Hetkeä oikeesti. Okei, nyt tulitte kyllä vähän mun päältä, mut... Tää on vitun niin musta ikuisesti oikeesti. Siis miten se menee noin rauhallisesti? Ja miten mä onnistun saamaan siitä videota? Miten mietin sen painaa? Se ei asetu yhtään vasemmalle. Se painaa omia. Mut ei se nyt ihan järjettömästi juokse. Et. Sählää taas. Sä et tule mun päälle. Aasi. No ne alkusählinkin tähän. Niin on aina alkusählin. Vasempaa kierrosta, ei oikeesti. Hei! Ei. Mitä? Ihana kun mä vaan videoin tässä samalla, mä ajattelen mitä? Ihan herkillä laskusti. Sä taas heilutat sitä jalkaa. Oikeesti me siis sellaisesti jalka vähän puolet tulosta. Ei kestä yhtään. Ei se keskity. Nyt vähän jo. No niin, nyt se ei ainakaan... Se kovetus kohdalla ei pomppaa. Kiekko tuolta lensi joku tilsa tyyli 2 sekuntia sen jälkeen.